Tervehdys ihmiset. Täällä mun kanavalla on yksi semmonen vanhempi video, josta tietyt ihmiset ja tietyt tahot aina säännöllisin väliajoin tykkää hirveästi kiihottua. Et mulle tosiaan katsojat ja kaverit lähettelee screenshotteja eri puolilta internettiä, niin siellä säännöllisin väliajoin nousee juuri tämä tietty video esiin. Ja nyt tämän tällä hetkellä käsillä olevan videoon. Mä sain inspiraation siitä, kun tässä, olikohan toissa päivänä, juuri tämän saman hyvin kiihottavan videon kommenttiboksiin tuli semmonen kommentti, jossa joku katsoja sanoi, että tämä video niin saattaa täyttää kansanryhmää vastaan kiihottamisen tunnusmerkit tai vähemmistöryhmää vastaan kiihottamisen tunnusmerkit. Niin kuin tämmöisessä maailmassa me nykyään eletään, että niin kuin se, että ihmisen biologia on olemassa ja että ihmisen biologia on muuttumaton, niin se on kiihottamista kansanryhmää vastaan. Kelatkaa. Siis tällä tavalla ajattelevia ihmisiä on olemassa. Ja siis tää kommentoija ei nyt oo niin kuin yksittäinen, koska tosiaan siis tää video on semmonen, josta nyt tietyt tahot niin kuin muuallakin niin eivät ole tykänneet. Siis tää on nyt semmonen juttu, mitä mä en niin kuin ihan oikeesti ymmärrä. Siis se, että ihmisen biologia, siis fyysinen todellisuus ja fyysinen sukupuoli on täysin muuttumaton, niin se ei ole mitään mun jotain vihapuhetta, vaan se on niin kuin fakta, siis se on muuttumaton fakta, joka ei ole mielipidekysymys. Tää ei ole mun mielipide, vaan tää on niin kuin objektiivinen fyysinen fakta. Se, että mä en voi muuttaa mun fyysistä sukupuolta, mun biologista sukupuolta, on samanlainen fakta kuin se, että mä en voi muuttaa mun ihon väriä. Mä voin tyyliin tatuoida itteni kokonaan mustaksi, mutta ei se tee musta ihosta ihmistä. Ja vastaavasti mä voin käydä transhoidot läpi, mutta se ei tee musta niin biologista miestä. Mä tulen ikuisesti olemaan biologinen nainen, jota on muokkailtu. Ja sama pätee toistepäin. Eli jos biologinen mies menee transhoitoihin ja niin kun yrittää tulla naiseksi, niin hän tulee ikuisesti olemaan biologinen mies. Hänestä ei ikinä tule biologista naista. Transmies ja biologinen mies on kaksi eri asiaa. Ja vastaavasti transnainen ja biologinen nainen on kaksi eri asiaa. Ja nyt jos jollakulla ihmisillä on niin kun näin hirvittävän iso ongelma tämän asian kanssa, niin silloin niin kun on oikeasti aihetta epäillä hänen mielenterveyttä. Ja tää ei nyt siis todellakaan ole mitään ihmisten haukkumista, vaan että jos näin niin kun yksiselitteisen faktan ja tosiasian ymmärtäminen tai sisäistäminen on jollekulle ihmiselle näin vaikeaa, niin silloin se ei oo ihan terve se ihminen. Ihan oikeesti. Ja kun siis tää, että transsukupuolinen ihminen ajattelee näin. Siis että niinku biologia ei tyyliin ole olemassa, niin siis kun sillä biologialla on niin kuin transihmisen kannalta aivan niin kuin olennaisen suuri merkitys, koska niin kuin ensinnäkin siis transhoidot on jo lähtökohtaisesti täysin erilaiset riippuen siitä, että ootko se biologinen mies vai ootko se biologinen nainen. Eli niin kuin biologinen nainen, joka käy transhoitoja läpi, niin hän käy täysin eri hoidot läpi kuin sellainen ihminen, joka on biologinen mies ja hän käy transhoitoja.
Eli niin kuin se koko transprosessi on täysin erilainen riippuen siitä, että mikä sun niin kuin biologia on. Eli niin kuin, ja sitten totta kai, että niin kuin mitä terveydellisiä asioita tähän liittyy ja jotka täytyy ottaa huomioon esimerkiksi transhoitoja suunniteltaessa, niin sillä biologialla on merkitystä. Ja nyt jos niin kuin siitä biologiasta ei saa puhua, niin mä en niin kuin ymmärrä niin kuin näiden ihmisten koko sitä niin kuin lähtökohtaa, että niin kuin miksi he ajattelee näin, kun niin kuin totta kai siis transsukupuolisen, siis transhoitoja läpikäyvän transsukupuolisen ihmisen kohdalla sen on ihan olennaista niin kuin puhua siitä hänen biologisesta sukupuolesta ja, sit, ja myöskin niin kuin tunnustaa se hänen biologisen sukupuolen olemassaolo, koska sillä on niin olennainen merkitys jo pelkästään niiden transhoitojen kannalta. Joten niin kuin, mä en niin kuin ymmärrä nyt näiden tällaisten niin kuin biologian kieltäjien niin kuin tätä, että mistä lähtökohdista ne tulee, paitsi tietenkin jostakin niin kuin hirvittävän syvästä psykologisesta kivusta, kun siis kun nyt siis totta kai siis joka ikinen transsukupuolinen ihminen joutuu tai dysforinen ihminen joutuu vastakkain sen tilanteen kanssa, että niin kuin hänen on niin kuin läpi käytävä se, että hän niin kuin ei ole biologisesti sama asia kuin se hänen niin kuin se sukupuoli, johon hän haluaisi niin kuin tulla tai jota hän kokee olevansa. Ja nyt jos joku ihminen ei kykene tätä käymään, tätä tämmössä, niin kuin, että niin kuin tyylin transnainen ja nainen on eri asia ja transmies ja mies on eri asia. Jos ihminen ei kykene läpikäymään nyt tätä, niin kuin tätä prosessointia, siis tämän asian kohtaamista, niin silloin niin kuin on niin kuin oikeasti aihetta epäillä, että hänen mielenterveydessä on nyt oikeasti jotain niin kuin vakavasti vialla. Ja nyt nimenomaan sanon tämän niin kuin sitä ajatellen, että niin kuin näillä ihmisillä on nyt ilman muuta jotakin taustalla, siis jotakin niin kuin isompaa taustalla, johon he tarvitsisivat apua. Ja se apu ei ole nyt kehonmuokkaushoidot, vaan se on nyt joku muu. Ja nyt se, että mikä se on se juttu siellä taustalla, jonka vuoksi tämä koko aihe on heille niin vaikea, niin se mua kiinnostaa nyt, että mikä se on. Koska niin kuin, tähän on pakko nyt liittyä jotakin niin kuin todella, todella syvää kipua. Ja nyt tämä liittyy just siihen aiheeseen, eli tähän mielenterveysaiheeseen, josta mä oon nyt puhunut pitkään täällä mun kanavalla ja myös mun blogissa. Eli näillä ihmisillä on todennäköisesti jotakin todella pahaa heidän taustalla. Jotakin, mihin he tarvii apua, mihin he olisi tarvinnut apua jo ajat sitten. Mutta he ei pysty sitä kohtaamaan, eikä he pysty sitä prosessoimaan. Ja nyt tämä tämmöinen niin kuin biologisten tosiasioiden kieltäminen on niin kuin oireilua nyt siitä. Ja nyt se kysymys on, että mitä se on se, mitä siellä niiden taustalla on. Mulla ei ole nyt siihen mitään yksiselitteistä vastausta. Mutta tämän videon pointtina on nyt siis sanoa, että mä en ymmärrä, että miksi joku transsukupuolinen haluaa niin hirvittävän tiukasti kieltää sen biologian olemassaolon, koska sillä on vaan niin olennainen merkitys myös hänelle itselleen. Ja lisäksi, jos et sä ennen hoitoja kykene läpikäymään sitä asiaa, että susta ei tule biologista naista tai miestä, siis riippuen nyt siitä, että, niin kuin, mitä sä koet olevasi, niin sitten, jos et sä ennen hoitoja kykene tätä asiaa läpikäymään, niin sit se asia tulee sua vastaan jossakin kohtaa sun elämääsi. Ja se saattaa tulla hirvittävän järkytyksen kautta. Ja mä oon pohtinut siis sitä, että kun joidenkin tutkimuksen mukaan, niin sellaiset transsukupuoliset, ketkä on käynyt läpi niin kuin sukuelinkirurgiaa, niin heillä tapahtuu semmoinen itsemurhapiikki. Ja vastaavasti mä oon kattonut semmoisia dokumentteja, joissa niin kuin transsukupuoliset itse puhui tästä. Esimerkiksi mä katsoin vuosia sitten semmoisia thaimaalaisista transnaisista kertovia dokkareita, joissa osa heistä niin kuin kertoi, että miksi he päätti olla menemättä siihen jalkovälileikkaukseen, että et he niinku saattoi olla niinku muuten täysin niinku naisen näköisiä, mutta sitten heillä oli niinku
miehen elin. Ja he niin kuin selitti sen, että miksi he ei ollut mennyt siihen leikkaukseen, oli se, että koska he oli tuntenut niin monta transsukupuolista, ketkä oli vaan niin kuin jotenkin seonnut niiden leikkausten jälkeen, niin sitten nämä oli sit laskenut 1+1, että niihin leikkauksiin liittyy jotakin tosi pimeää, joten he päätti, että he ei itse halua niihin mennä. Ja mä sit pyörittelin tätä ajatusta, ja mulla on semmoinen teoria, että nyt se, että miksi juuri näiden leikkausten jälkeen käytää piikki itsemurhissa, johtuu juuri siitä, koska nämä on todennäköisesti semmoisia ihmisiä, jotka ei pystyneet prosessoimaan sitä asiaa, että heistä ei ikinä tule niin kuin biologisia naisia tai miehiä. Eli siis jos transnainen, jos biologinen mies haluaa naiseksi, niin hänen täytyy niin kuin ymmärtää jo ennen hoitoja, että hänestä ei tule biologista naista. Eli hänestä tulee transnainen, ja ne on kaksi eri asiaa. Niin nyt mä luulen, että nämä itsemurhatyypit on nyt sitten näitä, keille se sitten tuli sitten lopulta hirvittävänä järkytyksenä se, että joo, että ne hoidot ihan oikeasti ei tee minusta niin kuin biologisesti sitä sukupuolta, mitä mä haluan olla, ja sitten se on niin kuin hirveä shokki sit siinä kohtaa. Elikkä tässä on oikeasti nyt kyse niin kuin todella vakavasta asiasta, kun kuitenkin tosi monet transaktivistitkin on niin kuin todella nuoria. Ja mua niin kuin oikeasti pelottaa, että mikä heidän elämäntilanne on tyyliin 10 tai 15 vuoden päästä. Eli tässä on niin kuin oikeasti nyt kyse niin kuin vakavista mielenterveydellisistä asioista, joihin niin kuin yhteiskunnan pitäisi puuttua sen sijaan, että me nyt lähdetään mukaan tämmöiseen outoon hysteriaan, että biologiaa ei ole olemassa. Me niin kuin tehdään tässä, niin kuin, mikä se oikea sana on, siis karhunpalvelus tai joku? Siis me tehdään nyt niin kuin karhunpalvelus näille niin kuin transsukupuolisille itselleen. Juuri niin kuin tällaisten asioiden takia sitä, niin kun, tarvitaan sitä terapiaa ennen kuin niihin hoitoihin mennään. Ja niin kun kaikkien transsukupuolisten pitäisi ymmärtää ennen hoitoja tietyt realiteetit. Ja tämä on nyt niistä yksi. Ja jos joku henkilö ei kykene kohtaamaan tiettyjä realiteetteja ennen hoitoja, niin silloin hänen ei pitäisi ikinä niihin hoitoihin mennä oikeasti. Koska niin kuin mä sanoin tuossa aiemmin, niin tämmöinen niin kuin näin syvä todellisuuden kieltäminen on oire jostakin paljon pahemmasta. Ja kun niin kuin tämä maailma on täynnä semmoisia transsukupuolisia ihmisiä, keille niin kuin biologian olemassaolo on niin kuin täysin itsestäänselvää, ja he ei niin kuin missään tapauksessa ole ikinä olleet kieltämässä sitä. Esimerkiksi amerikkalainen tubettaja Blair White on tässä nyt niin kuin varmaan kaikkein kuuluisin esimerkki. Hän on siis biologinen mies, joka on käynyt niin kuin transhoidot läpi naiseksi. Hän on myös konservatiivi niin kuin minä. Ja Suomessa on nyt sitten jonkin verran anonyymejä transihmisten blogeja, joissa he niin kuin puhuu just tästä samasta teemasta. Mä nyt linkkaan vaikka tohon alle pari. Mutta joo. Sitten toinen pointti tietysti on se, että jos kerta sillä biologialla tai kehojen sukupuolilla, niin kuin jotkut tykkää sanoa, niin jos sillä ei ole mitään väliä, niin minkä takia joku ihminen ylipäätään sitten haluaa muuttaa sitä kehoa? Miksi joku ylipäätään kokee tarvitsevansa transhoitoja, jos sillä kehon sukupuolella ei sitten loppupeleissä ole yhtään mitään väliä? Niin mua niin kuin epäilyttää nyt niin kuin sellaisten ihmisten motiivit ja lähtökohdat ja mielenterveys, ketkä tällaisia juttuja puhuu. Koska nämä on oiretta nyt jostakin, johon pitäisi puuttua. Jees, boks. Mä oon taas matkalla kahville tapani mukaan, ja siitä mä jatkan pankkiin. Mulla on ihan järkyttävä ryönä ollut nyt menossa tämän mun henkilötunnuksen muuttamisen takia. Mä siis on nyt jälleen, pitkästä aikaa jälleen olen juridisesti nainen, niin voi herregud, mikä niin kuin määrä skeidaa siitä tuli. Niin kuin. Mut ehkä mä teen siitä videon. Tässä on nyt siis pari kuukautta jo mä oon tapellut eri virastojen kanssa nyt tästä aiheesta. Edellisellä kerralla, kun mä vaihdoin, mä oon siis tosiaan
vaihtanut hetua 2 kertaa, niin edellisellä kerralla ei tullut näin paljon ryönää. Ja nyt se, että miksi tätä ryönää tulee tällä hetkellä näin paljon, johtuu ilmeisesti siitä, että on tapahtunut joku virastomuutos tai joku, siis joku niin kuin järjestelmien joku muutos, ja nyt se on vaan niin kuin sotkenut. Et niin kuin, en suosittele oikeasti kenellekään sen hetun vaihtamista, se on aivan perseestä. Älkää vaihdelko teidän hetuja. Mikäli voitte sen vaan niin kuin yhtään millään tapaa välttää, tää on perseestä suoraan sanon. Mutta joo, mä jatkan kahville. Tilatkaa kanava, jos ette ole vielä tilanneet. Mun katsojista yli 50% ei ole tilaajia. Ja liittykää kanavan jäseneksi. Tästä vuoden alusta alkaa nyt tulemaan kaiken näköisiä semmosia lisäominaisuuksia, jotka on avoinna vain tilaajille. Esimerkiksi yksi niistä on mun Discord-ryhmä, joka on avoinna tälläkin hetkellä. Ja kaikki jäsenet, jotka on tähän asti liittynyt, niin ei vielä edes ole siellä. Niin tulkaa sinne, rakennetaan tämmönen kriittinen kaikenlaisille ihmisille avoin alusta. Jees, hyvää päivänjatkoa.